Moi, mä olen Kati Lyytinen, 44-vuotias biologi ja vaatetusalan artesaani. Ja mä asun Yläneellä perheen kanssa, mies, poika ja koira kotona. Mä oon aikoinaan lähtenyt politiikkaan sen takia, että mun mielestä luonto ja ympäristö tarvitsee myös äänen ja puolustajan kuntapolitiikassakin. Ja esimerkiksi ilmaston torjuntaan tähtäävät toimenpiteet on tällä hetkellä mun mielestä pöytyöllä aivan riittämättömät ja niihin tulee jatkossa panostaa paljon enemmän. Kunnassa on paljonkin aiheita, jotka koskevat nuoria aikuisia, mutta esimerkiksi yksi tämmöinen pointti, mikä tulee mieleen, on, että kun nuoret siirtyy nuorten palveluiden parista aikuisten palveluiden pariin, niin siihen monesti jää semmoinen käppi väliin ja se palvelupolku katkeaa. Ja mun mielestä sen ei saisi antaa katketa, vaan se pitäisi olla tämmöinen jatkuva palvelu tai kiinnitys näihin palveluihin. Se ehkäisee syrjäytymistä ja tämmöistä ongelmien kasautumista. Mä lähtisin kunnan puolesta ajamaan tämmöistä osallistamista, nuorten osallistamista. Esimerkiksi osallistava budjetointi. Aloite on jo tehty ja sitä pitää kehittää ja viedä eteenpäin jatkossakin. Mutta myöskin nuorten äänin saisi paremmin kuuluvaan kunnassa erilaisilla muilla osallistavilla toimenpiteillä. Esimerkiksi tämmöinen nuorten ideat.fi. Verkkopalvelu, se voitaisiin ottaa käyttöön Pöytyällä, jota kautta sitten myöskin esimerkiksi sellaiset nuoret, jotka ei ole nuorisovaltuustossa, niin saisi paremmin ääntä. Nyt on ainakin todella hyvin aikaa tutustua kaikkiin ehdokkaisiin ja tehdä sitten hyviä valintoja ennen ensi kesän vaaleja. Eli nyt siihen on todella runsaasti aikaa tarjolla.